Tervon vieraana on valtio-opin dosentti Tatu Vanhanen ja keskustelun aiheena se, ovatko valkoiset älykkäämpiä kuin mustat. Tämä teos, The Bell Curve, käynnisti viime vuonna Yhdysvalloissa kiivaan keskustelun älykkyydestä. Kirjassa väitetään, että tietoyhteiskuntiin on syntymässä uusi älykkäiden yläluokka. Tähän eliittiin voivat nousta niin työläisten kuin akateemistenkin lapset, sillä ihmisten kohtalo ei ole enää sidottu sosiaaliseen taustaan, vaan älykkyysosamäärään. The Bell Curve olisi luultavasti jäänyt vähälle huomiolle, jos siitä olisi poistettu 13 luku. Sen mukaan valkoisten keskimääräinen älykkyysosamäärä on 100, mutta mustien vain 85. Kirjoittajat väittävät myös, että mustien heikko menestys älykkyystesteissä ei johdu heidän vaatimattomista elinoloistaan, vaan geeneistä. Kaiken lisäksi kirjoittajat ehdottavat sosiaaliavustusten poistamista yksinhuoltajaäideiltä. Näin pysähtyisi kansakunnan tyhmistyminen. Onhan yksinhuoltajilla teoksen mukaan muita alhaisempi ÄO ja monet heistä ovat mustia. Yhdysvalloissa kirjaa on moitettu äärioikeiston huuhaa-pamfletiksi. Tukijoita sille on löytynyt lähinnä niin sanotun sosiobiologisen koulukunnan edustajilta. Tänä syksynä keskustelu on saavuttanut myös Suomen. Dosentti Tatu Vanhanen, sinä olet tuonut tänne Suomeen amerikkalaista keskustelua siitä, että älykkyys on periytyvää, se vaikuttaa ihmisen menestykseen elämässä ja että mustat ovat tyhmempiä kuin valkoiset. Niin, tämä on sellainen kysymys, mikä herättää hyvin paljon intohimoja sekä tutkijoiden että ehkä myöskin tavallisen kansan keskuudessa. Minä tulin kiinnostuneeksi tästä kysymyksestä sen takia, että olen aikaisemmin yrittänyt selvittää, millä tavoin darwinilaista evoluutioteoriaa voitaisiin soveltaa yhteiskuntatutkimukseen. Ja älykkyydessä kysymys on yhdestä biologisesta tekijästä, joka saattaa vaikuttaa asiaan. Tämä kysymys, aiheutuuko köyhyys perimästä vai ei, siihen ei voida vastata joko tai. Sen takia, että biologisten teorioiden mukaan ihmisten ilmiasu eli ihmisten asema, se on aina seuraamusta sekä perimästä että ympäristöstä. Mutta nämä amerikkalaiset tutkimukset kertovat kuitenkin todistavat sen, että valkoisissa, jos älykkyysosamäärä on 100, niin mustien joukossa se on 85. Oletteko te samaa mieltä? Niin, sitten tullaan kysymykseen tähän rotujen, etnisten ryhmien väliseen eroon. Asia on nyt niin, että siis biologiasta me tiedämme, että kaikki ihmiset ovat geneettisesti erilaisia. Se johtuu meidän suvullisesta lisääntymismekanismista. Ja sen takia myöskin ihmisten kaikki ominaisuudet jossain määrin vaihtelevat yksilöstä toiseen. Sen vuoksi olisi hyvin merkillistä, jos sellainen ominaisuus, mikä vaikuttaa älykkyyteen, ei vaihtelisi ollenkaan, vaan se olisi sama kaikilla ihmisillä ja kaikkien rotujen etnisten ryhmien keskuudessa. Mutta oletteko te samaa mieltä, että tämä pitää paikkansa? Ne tutkimukset, mitä on tehty, ne osoittavat, että Amerikan mustien keskimääräinen älykkyys, tämä yleinen älykkyys, se on selvästi alempi kuin valkoisten. Selvä. Nyt meille tänne Suomeen on tuotu tässä muutaman viime vuoden aikana muutama tuhat somalia. Onko tänne tuotu tyhmiä ihmisiä, pelastettu tyhmiä ihmisiä? Näiden somalien keskuudessa ei tiettävästi ole tehty mitään älykkyysmittauksia, että minä en voi siihen vastata. Minä en tiedä sitä, mutta me voimme tehdä eräitä vertailuja. Tänne on tullut myöskin vietnamilaisia. Jos katsotaan vietnamilaisten ja somalien sijoittumista suomalaiseen yhteiskuntaan, niin niiden vähäisten tietojen pohjalta, mitä on käytettävissä, niin nämä vietnamilaiset ovat sijoittuneet paljon helpommin ja paljon paremmin kuin somalit. Se näyttäisi, että näiden etnisten ryhmien välillä on tiettyjä merkittäviä eroja, jotka vaikuttavat heidän yhteiskunnallisen asemaansa. Se ei teidän mielestänne vaikuta siihen ollenkaan, minkälaisesta taustasta he tulevat tänne, että he jompikumpi pystyy sopeutumaan nopeammin tähän suomalaiseen yhteiskuntaan? Niin, heidän alkuperäinen taustansa, minä en tiedä miten paljon se vaikuttaisi, koska nämä kaikki ovat tulleet tänne hyvin köyhinä. Tuskin kenelläkään on ollut mitään varallisuutta mukanaan. Niin ollen heillä, se pääoma, mikä heillä on ollut, se on lähinnä ollut heidän aivoissaan, heidän kyvystään. Mutta onko siis näin, että teidän mielestänne aasialaiset ovat fiksumpia kuin mustat? Näiden tutkimusten mukaan, mitä on tehty,
niin ne näyttävät osoittavan sen, että aasialaiset, nimenomaan pohjois-aasialaiset mongolit, ovat ainakin yhtä älykkäitä kuin valkoiset tai ehkä vähän älykkäämpiäkin. Ja siinä on siis ero näiden pohjoisten aasialaisten ja mustien välillä. Se näyttää olevan se ero. Amerikkalaisessa tutkimuksessa myös sanotaan näin, että mitä älykkäämpi olet, niin sen paremmin menestyt tässä elämässä. Onko näin myös Suomessa? Myös meillä tapahtuu nyt valikoitumista. Jos ajattelemme yhteiskuntamme johtavissa asemissa olevia ihmisiä, hyvin huomattava osa heistä on lähtenyt hyvin vaatimattomista oloista. Eli he ovat valikoituneet koululaitoksen ja tämän demokratian myötä yhteiskunnan johtoasemiin. Eli meillä ei enää ole suljettua luokka- tai säätyjärjestelmää niin kuin meillä oli aikaisemmin. Niin, että tämä muutos on heijastunut myös Suomeen. Mutta tarkoitatteko sitä, että tämä demokratia on aiheuttanut sen, että entistä älykkäämmät ihmiset vaan menestyvät? Kyllä, se on seuraus demokratiasta, koululaitoksen demokratisoitumisesta. Ja se, että siis nykyään yhteiskunnassa vaaditaan älykkyyttä, se taas johtuu tietysti ratkaisevasti yhteiskunnan teknologiasta. No tämähän tarkoittaa sitä, että yhteiskunta jakautuu aivan uusiin luokkiin tästä eteenpäin. Kyllä, se on ollut tuon amerikkalaisen kirjan eräs teema, että uusi luokkarakenne rakentuu enemmän ihmisten synnynnäisten kykyerojen pohjalle kuin alkuperäisen sosiaalisen aseman pohjalle. Ja se näyttää pitävän paikkansa myöskin Suomessa. Mutta jos me ajattelemme sitten, te sanotte, että ihmisillä on tällaisia geeniperimään kautta tulevia älykkyyseroja. Miten te voitte olla aivan varma siitä, että näin todella on? Voin olla varma sen takia, että jokainen yksilö on geneettisesti ainutlaatuinen. Jokaisella yksilöllä on ainutlaatuinen geenikoostumus. Tämä koskee kaikkia yksilöitä. Sen takia olisi hyvin merkillistä, jos tämä sama ero ei ilmenisi myöskin populaatioiden välillä jossain määrin. Mutta te puhutte nyt yksilöistä ja populaatioista. Jokaisella yksilöillä. Ovathan mustatkin yksilöitä. Kyllä. Niin, mustien keskuudessa on tietysti tämä sama normaali jakautuma kuin valkoisten keskuudessa. Ja te väitätte, että mustat ovat sen verran tyhmempiä kuin valkoiset, mitä nuo tutkimukset sanoo. Mistä te tiedätte, että nämä tutkimukset kertovat totuuden? Niin minä olen viitannut näihin tutkimuksiin, näiden tutkimusten mukaan. Näitä tutkimuksia on paljon. Sitä minä en tiedä, kertovatko ne totuuden, eivätkä nuo kirjan kirjoittajatkaan ehdottomasti väitä, että se johtuu ratkaisevasti perimästä, koska siihen tietysti vaikuttaa myös ympäristö. Mutta nykyisten tutkimusten mukaan tällainen ero näyttäisi olevan Niin, olemassa. näyttäisi olevan nykyisten tutkimusten mukaan. Siis te nappaatte tiedon ilmasta olematta varma siitä ja lähdette esittämään hyvin rankkoja asioita. Suurin osa tiedosta on hypoteettista tietoa. Ja jos me haluamme tutkimuksessa edistyä, se edistyminen tapahtuu hypoteesien eli olettamusten pohjalta. Ja olettamuksia yritetään sitten todentaa tutkimuksella. Ja tässäkin asiassa tarvittaisiin paljon lisätutkimuksia. Nyt ongelmana on se, että näitä tutkimuksia on loppujen lopuksi tehty aika vähän. Niitä pitäisi tehdä paljon enempi, myöskin tehdä Afrikassa. Ei, minä en ole tämän alan tutkija. Minä olen vain muuten tullut tähän asiaan kiinnostunut tästä. Miten te määrittelette sitten, mitä on älykkyys? Näissä tutkimuksissa älykkyys on määritelty, puhutaan yleisestä älykkyydestä. Sillä tarkoitetaan ihmisten kykyä ratkaista tietynlaisia ongelmia. Ja tämä mittaus näyttää kohdistuvan sellaisiin kykyihin, jotka ovat tarpeellisia teknologisessa yhteiskunnassa. Se tarvitaan tiettyjä taitoja. Mutta tällainen yleinen älykkyys ei ole ainoa tällainen tärkeä ominaisuus. Ihmisillä on monia muitakin välttämättömiä ominaisuuksia. Älykkyys on vain yksi näistä tällaisista luonnonvalinnan muovaamista ominaisuuksista. Te sanoitte, että nämä mittaukset, älykkyystestit, ne nimenomaan kertovat siitä, että miten ihmiset osaavat teknologisessa yhteiskunnassa ratkaista ongelmia. Eikö se vie jo pohjan pois näiltä testeiltä, jos se mittaa nimenomaan sitä? Niin, en tiedä millä lailla se pohja veisi näiltä testeiltä. Älykkyyttä on niin monenlaista ihmisellä. Älykkyydessä on monenlaisia erilaisia puolia. Luovuus on älykkyyttä. Niin, tällä yleisellä älykkyydellä tarkoitetaan siis sellaista jonkinlaista ihmisen yleistä tiedollista kapasiteettia. Ja otaksumaan se, että tämä yleinen älykkyys korreloi melko vahvasti myöskin muun tyyppisten älykkyyslajien kanssa. Tietenkin älykkyydessä on vaihtelua. Ja kuten sanoin, niin älykkyyden lisäksi on monia muita luonnonvalinnan muovaamia ominaisuuksia, joita ihmiset tarvitsevat elämässään. Älykkyys on yksi niistä.
Monet muut tutkijat väittävät, että nämä älykkyystestit, joita on käytössä, niin ne eivät todellakaan mittaa ihmisen älykkyyttä. Ne on tehty valkoiselle keskiluokalle. Kyllä tällaisia väitteitä on hyvin paljon esitetty, mutta esimerkiksi tässä amerikkalaisessa kirjassa tätä kysymystä käsitellään hyvin laajasti. Siinä on pyritty osoittamaan se, että nämä testit eivät ole vinoutuneita rodun mukaan, vaan että ne suunnilleen mittaavat tai niiden ennustuskyky on suunnilleen sama näille eri etnisille ryhmille. Mutta miten te voitte, jos me ajattelemme nyt Suomea tai yleensä tätä elämää tällä maapallolla, jos ihmiset elävät täysin erilaisissa olosuhteissa, taloudellisesta kurjuudesta mitataan ylimmälle huipulle, niin miten tällaiset ihmiset, heidän tietonsa, heidän kykynsä selviytyä tällaisessa teknologisessa keskeisessä yhteiskunnassa, niin miten he voivat olla samalla viivalla? Eihän sitä voi mitään. Ei tietenkään voi olla siinä teknologisessa taidossa samalla viivalla, mutta he voivat olla samalla viivalla siinä geneettisessä perimässä, siihen sisältyvissä kyvyissä. Ja sehän käy ilmi muun muassa siitä, että monissa yhteiskunnissa tämä teknologinen kehitys on tapahtunut hyvin nopeasti. Ajatellaan näitä Pohjoisen Aasian maita. Muutama vuosikymmenen sitten ne olivat yhtä kehittymättömiä kuin Afrikan maat. Nyt ne ovat valtavasti kehittyneet. Ja minkä pohjalta ne ovat kehittyneet? Tämän teorian mukaan ne ovat kehittyneet sen kapasiteetin pohjalta, mikä on ollut näiden ihmisten perimässä, heidän kyvyissään omaksua uusi teknologinen sivilisaatio ja siinä tarvittavat taidot. Mielenkiintoinen väite sinällään, kun ajattelemme, missä tasolla Kiina oli aikanaan. Ja silkkitie, ja se oli länsimaista yhteiskuntaa paljon, tätä eurooppalaista yhteiskuntaa paljon edellä. Nyt mikä on tilanne tänä päivänä? Tänä päivänä Kiina on tietysti taloudellisesti paljon jäljessä Euroopasta ja länsimaista, mutta se on hyvin nopeasti kehittymässä. Kiinalaiset ovat kyenneet omaksumaan länsimaisen teknologisen sivilisaation ja kaikki ne taidot, mitä siinä tarvitaan. Kenen vuoro on seuraavaksi omaksua se? Afrikkalaisten? Afrikkalaisten myös pitäisi se omaksua. Afrikkalaiset eivät ole sitä tähän mennessä kyenneet. Väitätte, että he eivät pysty tekemään sitä? Minä en väitä, että he eivät pysty tekemään. Se on tulevaisuuden asia ratkaista se. Afrikkalaisten täytyisi ensin hankkia peruskoulutus, perustiedot ja sen pohjalta ruveta asteittain rakentamaan. He eivät voi omaksua tätä teknologiaa sillä tavoin, että se tuodaan valmiina Euroopasta, sinne annetaan heille. He eivät pysty sitä käyttämään ennen kuin heillä on tietty perusvalmius siihen. Ja onko heillä sitä, se nähdään vasta tulevaisuudessa. Jos me ajattelemme vielä näitä älykkyystestejä, niin eihän älykkyystestit mittaa esimerkiksi sosiaalista lahjakkuutta. Miten ihminen tulee toisten ihmisen kanssa toimeen? Sosiaalinen lahjakkuus, siitä voidaan puhua, että se on eräs toinen ominaisuus, mitä elämässä tarvitaan. Darwinilaisen teorian mukaanhan elämässä tärkeintä on säilyminen hengissä ja suvun jatkaminen. Ja siihen tarvitaan muitakin taitoja kuin älykkyys. Sosiaalinen lahjakkuus voi olla tällainen toinen taito. Onko sitä mitattu näissä testeissä? Ei näissä testeissä varmaan ole sitä. Mutta te vedätte näiden testien pohjalta sitten sellaisia johtopäätöksiä, jotka kumminkin unohtavat tällaisen kuin sosiaalisen lahjakkuuden. En minä ole tehnyt sellaisia johtopäätöksiä, että olisin unohtanut sosiaalisen lahjakkuuden. Se on vain eri ulottuvuus, mitä näissä testeissä ei ole tullut esille. Se tulee jollakin muulla tavoin esille. No jos me nyt ajattelemme sitten, että näiden testien ja teidän mukaan tilanne olisi tämän tyyppinen, että ihmiset, jotka ovat vähemmän älykkäitä, niin eivät menesty tässä yhteiskunnassa. Ja mitä tälle tyhmyydelle pitäisi tehdä? Näiden tutkimustenkin mukaan ihmisten älykkyys, se ei riipu pelkästään perimästä, vaan myös ympäristöstä. Ympäristöoloja parantamalla voidaan tätä tiedollista kykyä parantaa, mutta siinä on tietyt rajat. Yhtenä johtopäätöksenä minusta on se, että meidän pitäisi hyväksyä tietyn asteinen eriarvoisuus, sen luonnollisuus, koska se perustuu ihmisten luonnolliseen erilaisuuteen. Ihmiset eivät ole samanlaisia ja tästä erilaisuudesta aiheutuu monia seuraamuksia. Yksi on se, että ihmiset ovat saavutuksiltaan erilaisia. Ja tällainen luonnollinen eriarvoisuus pitäisi hyväksyä. Eriarvoisuus missä mielessä? Eriarvoisuus esimerkiksi siinä mielessä, että kaikilla ei ole sama tulotaso, ei sama koulutusasema, ei sama sosiaalinen asema, vaan että näissä suhteissa on suuria eroja ihmisten välillä. No, mutta minä nyt väitän kyllä vastaan sen verran, että ajatellaan joku pörssimeklari tai tämmöinen niin sanottu rahalla pelaaja.
hän voi tehdä minuutissa miljoonia itselleen. Onko hänen työnsä arvokkaampaa kuin tavallisen ihmisen, joka rakentaa taloa tai jotain tällaista? Tämä eriarvoisuus vai? Kenen eriarvoisuutta te oikein ajatte? Kun puhun eriarvoisuudesta, tarkoitan sitä, että näillä ihmisillä on esimerkiksi erilaiset tulot. Erilainen sosiaalinen asema. Toiset ovat johtavissa asemissa, toisilla ei ole mitään tällaista. Eli te olette valmis niin tuomitsemaan tietyn osan ihmisistä sinne alempaan luokkaan? En minä tuomitse heitä sinne, minä vain totean sen, että se on luonnonjärjestys, että on olemassa tällaista luonnollista eriarvoisuutta. Ja yhteiskunnan olisi parempi, yhteiskunnallisessa politiikassa olisi parempi lähteä siitä, että me tunnustamme ihmisten luonnollisen erilaisuuden ja koetamme mukauttaa yhteiskunnalliset instituutiot tähän olotilaan, että kaikilla olisi hyvä elämä. Eli tämä kaunis ja ihmisen kauan kaipaama ihanne demokraattisesta yhteiskunnasta, tasa-arvoisesta yhteiskunnasta, se on täyttä hölynpölyä. Ei suinkaan. Demokratia ei edellytä sitä, että ihmiset ovat samanlaisia. Demokratia on... Mutta te puhuitte äsken taloudellisesta eriarvoisuudesta ja johtavista ihmisistä ja muista. Kyllä, tällainen eriarvoisuus yhteiskunnassa on ja se on tietyissä rajoissa luonnollista. Ja yhteiskunnan instituutiot pitäisi mukauttaa siihen, että näin on asia. Ja esimerkiksi työelämä pitäisi mukauttaa siihen. Tästä työelämästä minulla olisi yksi hyvä esimerkki. Nimittäin se, että meillä on viime vuosikymmenen aikana tietoisesti vähennetty yksinkertaisia työtehtäviä. Aikaisemmissa yhteiskunnissa oli sellaisia työtehtäviä, joita kuka tahansa saattoi hoitaa. Nyt meiltä on näitä nimenomaan yksinkertaisia työtehtäviä on hävitetty. Ja tämä on osaksi suuren työttömyyden syy. Samoin kuin sitten sosiaalilainsäädäntö, työehtosopimukset, jotka ovat nostaneet työhön pääsyn kynnyksen niin korkealle, että osa ihmisistä jää pois työelämästä. Tämä on ollut virheelliseen ihmiskäsitykseen perustuvaa virheellistä politiikkaa, ja siinä pitäisi tehdä muutos. Siis te väitätte, että nämä yhteiskunnan rakennemuutokset, jotka johtuvat siitä, että me olemme nyt erilaisessa teknisessä kehitysvaiheessa kuin ennen, niin eivät aiheuta työttömyyttä, vaan se, että tyhmiä ei enää tarvita. Tämä teknologinen kehitys, se liittyy tähän työttömyyteen, mutta minun pointtini on se, että vaikka tämä teknologia vaatii yhä enemmän ja enemmän erilaisia taitoja, me emme voi muuttaa ihmisiä niin suuressa määrin kuin teknologia on muuttunut. Ja sen takia on välttämätöntä säilyttää myös teknologisessa yhteiskunnassa hyvin runsaasti yksinkertaisia työtehtäviä tietoisella politiikalla, vaikka se ei olisi yhteiskunnalle taloudellisesti niin edullista kuin jotkut teknologiset ratkaisut, niin se on yhteiskunta poliittisesti edullisempaa, että kaikilla ihmisillä olisi mielekästä työtä, johon ne pystyvät. Kun teitä kuuntelee, niin ei voi mitään, että tulee mieleen semmoinen rotuoppi, rodun jalostus, te puhutte ihmisistä, jotka on älykkäämpiä ja sitten he ovat johtavassa asemassa ja vähän tyhmemmät ovat täällä alempana ja tottelevat sitten ilmeisesti johtajia on pakko totella, koska he ovat johtajia ja niin poispäin. Tulee tämmöinen arjalaisfilosofia melkein mieleen. Minä en kannata rodun jalostusta, vaikka eräissä näissä amerikkalaisissa kirjoissa puhutaan myös tästä asiasta, että olisi pyrittävää rotua jalostamaan. Minä luulen, että luonnonvalinta hoitaa tämän asian. Ja minä haluaisin tähdentää sitä, että luonnonvalinta on luonut nämä ihmisten ominaisuuksien erot. Ja se on tietyllä tavalla ollut edullista sen takia, että koska meidän geeniperimämme tavattomasti vaihtelee, se tekee meidät kykeneviksi mukautumaan uusiin odottamattomiin ympäristöoloihin. Jos kaikki olisivat... Uusiin odottamattomiin ympäristöoloihin, mitä tarkoittaa? Jos ympäristöolot muuttuvat sillä tavoin, että sellaiset ominaisuudet, mitä nyt pidetään hyvinä, ne saattavat muuttua, mitä nyt pidetään huonoina, ne saattavat muuttua edullisiksi joissakin toisissa olosuhteissa. Sen takia on hyvä, että meidän geeniperimässämme on tavaton vaihtelu. Se on eräs tae meidän säilymisestämme. Mutta eikö varmasti geeniperimässä on vaihtelu, mutta tämä ideologia, että tyhmät ihmiset tekevät toiset työt ja fiksut toiset työt, niin sehän kuulostaa karmealta, pelottavalta. En minä sanoisi, että oletteko te käynyt älykkyystestissä? En ole käynyt. En sanoisi, että se on mikään ideologia. Minä vain totean sen, että ihmiset ovat erilaisia. Tämä on perustosiasia ja yhteiskuntapolitiikka pitäisi mukauttaa siihen. Ja se on perustosiasia niin kauan kuin sitä älykkyyttä on mitattu niillä tutkimuksilla, joista te itsekin sanotte, että ne mittaavat vain tiettyä osaa tästä ihmisen kyvystä selviytyä täällä.
Se on perustosia myös sen takia, koska ihmiset poikkeavat kaikkien muiden ominaisuuksien suhteen, pituuden, painon, tukan värin, silmien värin suhteen. Ihmiset poikkeavat monien ominaisuuksien Mutta niillä ei ole mitään pohjalta. tekemistä sillä, että miten ihminen menestyy. Teillä on vaalea tukka, minulla tumma tukka. Tämä asia Teillä on sikäli, silmälasit, minulla on tämä on silmälasit. sikäli relevantti asia, että koska ihmiset poikkeavat näiden muiden ominaisuuksien suhteen, minkä takia he olisivat älykkyydeltään samanlaisia. Se on mahdottomuus geneettisesti. No mutta onko siis tilanne nyt se, että tätä tyhmyyttä pitäisi ruveta vähentämään aktiivisesti täällä? Minä olen tähdentänyt sitä, että luonnonvalinta hoitaa tämän asian. Luonnonvalinta tarkoittaa sitä, että ne, jotka ovat sopeutuneita yhteiskunnalliseen ympäristöön, ne pystyvät jatkamaan sukua. Ja minä luulen, että tämä asia siis ratkaisee tämän asian, se hoitaa asian. Tämä suuri geneettinen variaatio, se tulee säilymään. Enkä minä pidä tarpeellisena, että ihmiset pitäisi yrittää mukauttaa kaikki samanlaisiksi. Se johtaisi geneettisesti umpikujaan. Se ei ole hyvä. Te olette muistaakseni myös puhunut siitä, että tänne pohjoiseen luonnonvalinta on tehnyt valintaa, kun tänne ihmisiä on tänne pohjoiseen tullut. Täällä ovat niin kuin älykkäämmät selvinneet. Mutta se asia onkin päinvastoin. Jos älykkäät karkotti ihmiset sieltä etelästä tänne vaikeisiin oloihin ja jäävät itse sinne mukavampiin oloihin. Niin, tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Nimittäin tuosta ihmisten älykkyyserojen alkuperäistä, siitä ei ole mitään tieteenharjoittajan keskuudessa vielä mitään yksimielisyyttä. Ei varmasti. Eräs olettamus on se, että nämä älykkyyserot rotujen välille olisivat syntyneet joskus jääkausien aikana. Sillä tavoin, että jääkausien olosuhteissa, missä olosuhteet vaihtelivat hyvin jyrkästi, älykkyys saattoi olla tekijä, mikä auttoi hengissä säilymistä. Ja että sen pohjalta näillä jääkausialueilla olisi valikoitunut muita jonkun verran älykkäämpiä yksilöitä. Huomautan, että tämä älykkyyserot, nehän ovat suhteellisen vähäisiä kuitenkin populaatioiden välillä. Mutta toisaalta te olette valmis aika rankkoihin toimenpiteisiinkin ja jakamaan tämän yhteiskunnan aika lailla erilaisiin luokkiin. Vaikka erot ovat pieniä, niin kuin sanoit. En minä niitä jaa, vaan minä totean, että näin on tapahtunut. Näin on tapahtumassa, näin tapahtuu sen takia, että ihmiset ovat erilaisia. Ja että olisi viisasta yhteiskuntapolitiikassa ottaa nämä tosiasiat huomioon, koska me voisimme rakentaa paremman yhteiskunnan tosiasioiden pohjalta kuin epärealistisen ideologisen kuvitelman pohjalta. Kiitoksia Tatu Vanhanen. Niin tai näin tapaamme jälleen.